show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, meikäläisen nimi on Jan Alaks ja tervetuloa uuden video pari video aiheena on, että nyt alkoi viikonloppu. Joo, nyt alkoi sitten viikonloppu ja minä olen kävellen kotiin päin ja joo, niin kun näette. Joo. Ajattelin nyt vähän vlogailla ennen live-alkua. Joo. Taas on viikko takana päin. Ensi viikko ja sitten on jo 2 päivää vielä tammikuuta jäljellä. Et. Joo. Näin on. Ihanaa, että viikonloppu alkoi. Huomenna saa nukkua. Näin on, niin. Näin on. Joo. Mä päätin, että tänään mä kävelen. En mene kyydillä. Mä menen ja kävelen. Kello tulee 1:30. Joo. Minä täällä tallustelen kotiin päin. Joo. Onneksi en päätin, että mä en vaan kävely vlogeja. En kävely liveitä. Kun en voi tehdä kävely liveitä. Joo, mä soitin ja perutin ruuat tän niinku huomisen ruuat. Perutin. Et mä en oo tuolla kämpillä viikon loppuna. Joo. Ai jees, kun tämä viikko on mennyt taas nopeasti. Joo. En tiedä, miten on, tuleeko lunta aina maahan. En tiedä. Sen näkee sit.
Mut hei. En tiedä mitä tänä viikonloppuna puuhailla. Aina ei liveitä tulossa ja... Ja. Niin. Liveitä ainakin tulossa. En tiedä oleko illalla live, mut saa nähdä. Tai sit vaan tulee videoita. Jep, en tiedä, että oleko iltalimeä ollenkaan. Mutta joo. Tää video taitaa olla nyt tässä ja tilatkaa kanava, se on moro. Jontoloks, kiittäjät, kuittaja, kumartaa. Kiitos kun katsoit, videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää alkanut uutta vuotta kaikille.